Tervetuloa mukaan tutustumaan Pyhäntään. Pyhäntä sijaitsee tässä. Pyhännältä on matkaa Ouluun 125 kilsaa, Kajaaniin 76 kilsaa, Iisalmeen 78 kilsaa ja Helsinkiin 515 kilsaa. Asukkaita Pyhännällä on noin 1560 kappaletta. Ja tässä näette osuuden väestöstä prosentteina. Pinta-alaa Pyhännällä on noin 848 neliökilometriä, josta on vesistöjä noin 37 neliökilometriä. Pyhännällä on edullinen veroprosentti noin 19 ja kiinteistövero noin 0,75%. Pyhäntähän on tunnettu yrityskunta. Ja tässä näette joitakin Pyhännällä sijaitsevia yrityksiä, mitkä työllistävät kovasti ja paljon ihmisiä. Pyhännällä on työttömyysprosenttikin vain alle 9%. Lähdetäänpäs tutustumaan Pyhäntään. Tässä näemme Pyhännän keskustan raitti. Tässä vasemmalla on toinen kauppamme. Ja heti oikealla näemme toisen kaupan. Ja tässä vasemmalla näkyy kylän palveluita. On kampaamoa, parturia, hautaustoimistoa, LVI:tä ja apteekkia. Ja tässä vieressä näkyy kunnantalo ylpeänä ja ylväänä. Kupeessa on kylän pankki. Tässä näemme torialueen, missä säännöllisen epäsäännöllisesti käy torikauppiaita myymässä villahousuista savupalvikinkkuihin tavaraa. Ohitimme myös kirjaston sekä kuntosalin. Nyt lähestymme kylän huoltamokahvilaa. Täältä saapi polttoainetta kulkuneuvoon sekä ihmisille tankkausta kaffen ja pienen purtavan muodossa. Huolto täällä toimii tiistaisin ja torstaisin 10–17. Hyvää päivää. Hyvää. Teiltä saa täältä kahvea ja pullaa. Kahvia ja pullaa kyllä. Ja oikein hyvää palvelua. Toivottavasti. Tokihan Pyhännällä on myös postipalvelut. Ja täältä löydämmekin iloisia palvelualttiita ihmisiä, ketkä välttämättä haluavat antaa minulle minun pakettini. Seuraavaksi kurkistamme hotelliravintola Järvihelmeen, mistä saa lounasruokaa sekä muuta kaikenlaista purtavaa ja myös majoituspalveluja on tarjolla. Ja tässä paikkakunnan urhea ja komea huoltomies, joka hoitaa kaiken. Ja täällä Pyhännän kuljettajien kerma nautiskelee ansaitusta lepohetkestä. Koululaisten kyydit täällä hoidetaan tällaisilla takseilla ja pikkubusseilla. Ja täällä ollaan niin tuttavallisia, että jopa pikkubussin kuljettajaa kutsutaan taksikuskiksi. Pyhännältä löytyy myös mökkien vuokrausta, vähän sieltä sun täältä. Ja täällä löytyy lentopallokenttä, 2 frisbeegolf-rataa, urheilukenttä, pururatoja, moottorikelkkareittejä, hiihtolatuja, uimarantoja, avantouimaseura, luontopolkuja, marjastus- ja sienestysmaastoja, metsästystä ja kalastusta, puhdasta ilmaa ja kaunista luontoa. Pyhäntä on elämää aidoimmillaan. Tule ja ota siitä itse selvää. Tervetuloa Pyhännälle.